Rekkamies hän hoitaa meillä keikkavan. Nimittäin Heinola täykkärillä hoitaa rullat maailmaan. Päivittäin rekkamies autokiskoo kuormaa valtavaa. Ei ylikuormaa ota kyytiinkään. Rekkamies hän hoitaa meillä keikkavan. Nimittäin Heinola satamaan hän kuorman ajassa. TMP aina vaan. Rekkamies hän hoitaa meillä keikkavan. Nimittäin Heinola ajaa 2 kuormaa päivässä. Eikä se kuskille tälle riitäkään. Rekkamies hän hoitaa meillä keikkavan. Nimittäin Heinola viikko täynnä ja kotiin lepäämään. Lonkero napsahtaa. Rekkamies hän hoitaa meillä keikkavan. Niin